Herätyksen alkuaikoina samat miehet, jotka saarnasivat, tekivät lauluja. Laulut ja sanan saarna pulppusivat ihan samoista ihmisistä. Heitä voisi muistella tässä, siellä on Niilo Heimonen, Lauri Heimonen, hänen poikansa Lasse Heimonen, Veikko Lähde, Eino Heinonen, Rafael Öberi. Ja Ensio Lehtonen teki paljon laulutekstejä, vaikka ei osannutkaan laulaa. Eli tässä olisi Keijo Leppäselle sellainen pieni vinkki, että jos ei osaa laulaa, niin sanoja voi tehdä. Hän palaa tähän hetken kuluttua. Seuraava laulu on Veikko Lähteen tekemä Sellaisenaan saat käydä Herran luokse. Eija Merilä, laulaja-evankelista. Mikä sun mielestä tämän laulun ihan perimmäinen ydin on? Siis tämähän on aivan selkeästi herätyskutsu. Tämä laulu on saarna. Hyvä, nyt kuuntelemme saarnan laulumuodossa. Kaivaten sua kotiin odottaa, hän armahduksen sulle hankki kerran, ja sitä lahjaksi nyt tarjoaa. Hän Kuin
Ja Eijan kanssa lauloi Päivi Salokari.